Renaultin miehet on kyllä ahkeria ollut. Ja mitä nyt on teetetty, kaikki tässäkin remontit, niin ollaan kyllä tyytyväisiä miehiin. Ja asentajahan on ollut kyllä ammattitaitoinen ja asiantunteva. Kyllähän se on ihan huippuhommaa tämä. Perustalohan meillä on Jukkatalon elementtitalo, joka on sitten loppusissaan niin rakennettu omin voimin, että mies ja hänen isänsä oli pääsääntöisenä rakennusmiehenä sitten. Rakennus tapahtui sillä, että 83 ensin rakennettiin tuo autotalli. Ja sinne panttiin elementit sitten säilön talaveksi. 84 ruvettiin sitten tekemään tämä. Minäkin olin Jukkatalolla töissä ja aina illat sitten painoin hommia. Ja niin se valmistui vaan. 40 vuodessa, mitä tässä on niin asuttu, niin tietysti se maailma muuttuu ja sähköjenkin osalta se tarve niin muuttuu. Että tosiaan näitä kodinkoneita on ihan erillä tavalla kuin siinä alkuvaiheessa, että silloin ei mahdollisesti ollut mikruokkaa. Ja oli oikeastaan peruskahvinkeitin ja ehkä leivän pahdi ja nyt on hyvin erilaisia. Kaikkia keittimiä on tullut. Ja sitten vaatii tosiaan niitä pistorasioita myös niin hyvin erillä tavalla kuin kyllä, mitä silloin alkuvaiheessa. Nykyään enää jatkoroikkaalla pelata. Joo, tosiaan niitä oli useampia niitä maadotettua. Maadottamattomia. Niin, pistorasioita, niin ne paukkuu aina. Ne oli hyvä kyllä uusia kaikki nyt. Tämä niin remontin myötä on tullut valoa lisää ja pistorasiata on tullut kanssa. Ja tietysti sähköturvallisuus on myös niin parantunut. On, joo. Kyllähän se on niin paloturvallisuustekijäkin, että niitä jatkoroikkia ei saisi olla kuin muuta kuin jouluvaloissa. Joo. Ja se on nyt muuttunut näihin LED-lamppuihin, niin mehän uusittiin ne kaikki. Renaultilla on hyvät niin takuut myös sitten sillä työllä, että voidaan olla sitten niin huolettaa, että jos niin ongelmia syntyy, niin sen 10 vuoden aikana, joo, että se kyllä. Firma sitten vastaa niistä. Ja sieltä nopeasti tulee se vastaus. Remontti on kyllä sujunut erittäin hyvin ja nopeasti ja ollaan kyllä tyytyväisiä.